No niin, OA-keittiö ensimmäinen videoesittely. Niin. Siis ymmärrät, että tää on niin mahtava video, että pitää laittaa kaikkien like tähän videoon. Tää on niin mahtava video, ymmärrätte sitä? Otko se kellokisaa? Hyvä video. Ei tuu video. Lari, onko se vielä klipillä vai endointa? On se vissi jossain. On se. Onko?